vaan kaikille. No niin, Bambo Leijokaisla. Jälleen erittäin mukava nähdä. Siinä se Siuntio Matador taas muikeasti mulkoilee. Ai. Tässä alkaa Kaislalla aivan kastanetit taas napsua. No niin, se on mukava kuulla. Miten sun viikko siellä sun viinitilalla oikein on sujunut? Voi, kiitos oikein hyvin. Paitsi tänä aamuna oli taas hieman vaya con Dios, eli vajaa kondis. Katsossa. Pullotimme koko viime yön ja valmistimme viiniä ystäväni kanssa. Aamulla heräsin yksin ja olin ihan, että despacito. Mihin se pasi meni? Siis siitäkö se biisi kertoo? Okay. No kerropa vähän, minkälaista viiniä sä Kaisla valmistat? Oi, hyvä viini valmistuu vain puhtaista ja parhaista raaka-aineista, kuten raikkaista rypäleistä, maukkaista omenoista ja tuoreesta mämmistä. Mämmistä? Anteeksi, mutta minkälaista viiniä mämmistä valmistetaan? Oi, se on minun hittituote. Tanniininen, kivan täyteläinen, yllättävän nahkainen punaviini. Los Pascos. Ja sisartuotteena valmistan lonkeropohjaista valkoviiniä, jossa maistuu suomalainen kevättalvi. Pas loskas. Ja tuoteperheen täydentää ihanan pirskahteleva karvas jälkiruokaviini Hyjestas. Ja mistä se valmistetaan? No Kossusta tietenkin. Oi, se on kuule niin vahvaa, että alkaa väkisinkin kastanietit napsua. Ja mulla puskee päälle vajaa con Dios ihan vaan tästä kuuntelemisesta. Kerro Kaisla vielä siis, missä päin forssaa tää sun viinitila oikein sijaitsee? Dios mio, Christopher. Me käytiin tämän viime viikolla jo läpi. Se on Forzaa. Siinä on espanjalainen äffä. Toista Matador perässäni. Forzaa. Forzaa. Somero. Somero. Sastamala. Sastamala. Hyvä Matador. Alkaa sinullakin pian kastanietit napsua. Bambo Leijo.